Eliot on niin kiva. Vieläkö sä juttelet sen kanssa usein? Te olette niin hyvät kaverit, kun me muutettiin tänne. Mikä se oli? Ei mikään. Adele. Adele, miksi sä oot yksin ulkona? Lukko on jumissa ja kukaan ei ole sisällä. Anna mä koitan, mulla on käynyt tolleen kanssa. Kyllä kaikki järjestyy. Hei, mitä nyt? Kuka laittaa viestiä sulle? Yksi kaveri. Ei se oo kaveri. Mä luulen, että se on mun kaveri, mutta sit se alkoi kiusaa mua mun aksentista. Ja nyt mä en tiedä, mitä mä teen. Hei, muutti tänne pari vuotta ennen teitä. Kiusti ihan samasta asiasta. Enää mä en saa joku juttu, mä oon unohtanut sen. Sua kans? Miten se loppui? Mä en puhunut mitään, ettei kukaan huomannut. Mä oon soittanut kitaraa jo vähän aikaa ja perustin bändiä ja kaikki muuttu. Ei tarvinnut olla enää kiusaajien seurassa. Mun äiti sanoi, että teidän bändi esiintyy sen. Joo, me mennään keikalle parin päivän päästä. Kiva päästä pois täältä. On helppo lähteä karkuun, mutta ei saa välittää kiusaamisesta. Mulle tie avautui musiikin kautta ja tulin kuuluisaksi. Nyt kaikki haluaa olla mun kavereita, varsinkin ne, jotka ennen kiusas mua. Kaikki kuulostaa helpolta, kun sanot sen noin. Oota, mä tulen kohta takas. Oot maalannut ton? Joo. Se on hieno, mutta vähän surullinen. Mä en tiedä, että sä oot taiteellinen. Maala lisää. Ei ollut inspistä vähän aikaa. Tää on aika biisi, missä mä taisin, että mä haluan olla rockitähti. Onko tää joku sun koulusta? Joo. Mitä? Mä lähetän tolle viestin. Katsotaan miltä siitä tuntuu. Sormun täytyy nyt mennä. Pitää treenaa vielä keikkaa varten. Mä soitan kun mä tuun keikalta. Soita mulle ihan milloin vaan. Ootko pikkusisko? Tuo loppuu vielä. Kai siellä jotain muuta ajateltavaa.
Moi, miten meni keikka? Hyvin. Jengi tykkäsi, saatiin lisää keikkoja. Mitäs täällä? Hei, mä haluan näyttää sulle jotain. Mä maalasin lomalla, en saanut yhtään niin sanottua teksturiä. Mitä ikinä sä lähetit toimii. Thank you.